Dilber laulaa meille tänään tässä vaiheessa ensin kaksi laulua. Toinen on uiguurimelodia, lasillinen viiniä, ja toinen your first song will be in Uyghur and the second one in Chinese, trying to teach us exotic languages. Well, that's also interesting. I have also never done it myself before, so it's also exciting for me. Pietro Mascanin intermezzoa lauluversiona ei ole juurikaan esitetty orkesterin kanssa. Erik Lassin kanssa Dilber on se kerran tehnyt, mutta muutoin tämä kokemus on yhtä eksoottinen ehkä jälleen hänelle kuin se tulee olemaan meille. Nyt siis aluksi uiguurimelodia, lasillinen viiniä ja sen jälkeen Ave Maria Cavalleria Rusticanasta. Joista seuri mer bahari, oi niin mai